Tervetuloa Metropolian Myllypuron kampuksen talotekniikan LVI-laboratorioon. Täältä löytyy opetuskäyttöön tarkoitettu ilmanvaihtokone sekä hybridilämmitysjärjestelmät kiinteistö- ja rakennusalan opiskeluun. Tällä videolla käydään yleisesti, mitä on hybridilämmitysjärjestelmä ja hybridivaraaja. Talon lämmitysjärjestelmää ja lämpimän veden tuottoa, jossa käytetään kahta tai useampaa eri lämmönlähdettä, kutsutaan hybridilämmitysjärjestelmäksi. Automaatiolla sitten ohjataan aina edullisin lämmön tuotto. Energiatehokkuuden lisäksi järjestelmästä tulee ympäristöystävällisempi, kun esimerkiksi pelkällä fossiilisella lähteellä lämmitetty kiinteistö saakin osan tarvitsemastaan lämpöenergiasta aurinkokeräimistä tai maalämpöpumpulta. Hybridilämmitysjärjestelmä vaatii hybridivaraajan, joka on lämmitysjärjestelmän keskiö. Näissä varaajissa on tarvittavat liitännät useille lämmönlähteille, kuten oma kierrukka aurinkokeräimille tai liitännät lämpöpumpuille. Varaajan tilavuus on usein jaettu välilevyllä eli laipiolla suuremman lämpötilaeron saavuttamiseksi. Löytyy myös varaaja varaajassa periaatteella toimivia, mutta ne ovat harvempia. Lämmönlähteet on liitettävä varaajaan niin, että ne toimivat tehokkaasti ja varaaja lämpenee oikein. Esimerkiksi lämpöpumput tarvitsevat 2 vaihtoventtiiliä, jolloin voidaan lämmittää varaajan ylä- tai alaosaa itsenäisesti. Aurinkokeräimet taas toimivat tehokkaimmillaan matalammalla käyttölämpötilalla, jolloin ne tarvitsevat omat kierukat varaajan ylä- ja alaosaan. On huomioitavaa aurinkokeräimien käytössä, että kesällä varaaja voi lämmetä yli 60 asteen, jolloin käyttövesi on varustettava sekoitusventtiilillä. Kuten lämmönlähteitä asentaessa, myös lämpöä käyttävät kytkennät on tehtävä oikein. Kaikkea ei pidä liittää varaajan yläosaan, koska silloin se voi jäähtyä liikaa. Juuri tähän tarkoitukseen nelitieventtiilit ovat hyviä, sillä niiden avulla voidaan esimerkiksi lämpöpattereille ohjata tarvittava lämmitysteho varaajan ylä- tai alaosasta. On tärkeää myös välttää nesteen turhaa sekoitusta varaajan eri osien välillä ja siten pitää lämmön kerrostuminen suurena. Tämän takia esimerkiksi jäähtynyt paluuneste kytketään varaajan alaosaan. Kuten perinteisissä lämmitysjärjestelmissä, hybridikytkennät tarvitsevat myös muita komponentteja. Painemittari on asennettava niin, että kaikista nestekiertoisista järjestelmistä voidaan paineet lukea. Nesteen lämpötila vaikuttaa sen tilavuuteen ja siten järjestelmän paineeseen. Näitä normaaleja muutoksia ottaa vastaan paisunta-astia ja pitää paineen tasaisena. Vikatilanteissa, kun järjestelmän paine kasvaa liikaa, ylipaineventtiili eli varoventtiili avautuu ja päästää nestettä pois. On tärkeää käyttää täyttöventtiiliä, kun järjestelmään lisätään nestettä, ettei lämmitysjärjestelmässä valmiiksi oleva neste pääse sekoittumaan takaisin käyttöveteen. Näin olemme käyneet läpi hybridilämmitysjärjestelmän perusteet.